Oikein hyvää päivää ja tervetuloa jälleen crosskarttien pariin. Nyt ollaan kesäkauden avaavassa Jurvan osakilpailussa ja keli on suomalaiseen tyyliin kirpeä ja viileä, mutta kuitenkin aika lailla aurinkoinen. Otetaan tähän heti kärkeen lajipäällikkö Timo Lampinen. Hyvää iltapäivää. Hyvää iltapäivää. Oot ollut tässä nyt kesäkauden avausta seurailemassa. Milläs mietteen noin niin kuin lajipäällikön silmin oot katsellut tätä crosskarttien menoa? Kyllähän toi vauhdikas meno mua vähän niin kuin jännitti, että nyt kun oikeasti lähdetään ajan miestä vastaan, että kuinka tässä niin kuin, miten nämä kaverit niin kuin suhtautuu, kun nyt alkukausi ollaan ajettu sprinttejä ja nyt oikeasti ajetaan miestä vastaan, niin ainakin toi näytti todella hienolta. Niin, siellä on kovia taisteluita ollut ja tulee varmasti vielä finaaleissa olemaan. Ja nyt kun ajatellaan tästä vähän eteenpäin ja koko aika kaikki kehittyy, myöskin tämäkin laji kehittyy, niin onko lajipäälliköllä jotain sellaisia ideoita, mitä pitäisi tehdä tai mitä ei pitäisi tehdä? Ei tähän niin kuin varsinaista suoraa vastausta ole. Mä toivoisin, että me saataisiin Suomeen lisää crosskartteja. Meiltä kysytään tosi paljon, että mistä näitä saa hankittua. Niillä on kova kysyntä. Ja se niin kuin antaa ainakin osviittaa siihen, että meillä on niin kuin kova kiinnostus ihmisillä saada tällainen harrastus omaan perheeseen. Niin, tämä on vielä koko lailla, tuossa talvikaudella lähetyksessä käsiteltiinkin asiaa. Tämä on vielä aika lailla edullista jollain tapaa harrastaa tämä crosskart. Ja mikä sen parempaa, tämähän olisi tavallaan niin sanottu jokamieslaji. Joo, siis tästähän meille tulee niin kuin ihan sama, että nouseeko tästä rallycrossiin tai pysyykö tämän lajin parissa, että kyllä tuo extreme-luokka on niin valtava, että ei kysymys ole mistään semmoisesta pienestä harrastushommasta, vaan se on kilpalaji siinä, että oikeasti kovaa ja aika vaarallistakin oikeasti. Ja kun katsoo näitä meidän nuoria, mitkä ajaa näillä 125-osilla, niin kyllä hei, meillä on tulossa uusia rallisankareita, niin, tai rallycrossia, tai sprinttiä, en tiedä mihin ne niin kuin menee, mutta hei, kyllä on, auton käsittely on ihan posketonta näillä nuorilla. Se on totta, ja niin kuin ollaan talvikaudella jo nähty, niin vauhtia ja vaarallisia tilanteita tämän lajin parissa kyllä riittää. Nyt mennään seuraamaan, miten täällä Jurvan kisassa kävi. Kiitoksia Timo Lampinen. Kiitoksia, tsemppiä kisaa. Lajipäällikkö Lampisen sanoin, laji on vauhdikas ja jopa vaarallinenkin, tosin turvavarusteet ovat huippuluokkaa ja näin pikkukolhut aiheuttavat lähinnä kosmeettista haittaa ja yleensä vain autoille. Talvikaudella ajetut rallisprint-lähdöt ovat nyt historiaa ja kesäkausi ajetaan rallycross-lähtöinä. Tämä tarkoittaa sitä, että ensin ajetaan alkuerät, jokainen kuljettaja ajaa 3 alkuerää ja sen jälkeen finaalilähdöt. Alkuerissä kierroksia ajetaan 3, finaaleissa 5. Jurvan nopea, mutta haastava rata keräsi kehuja, mutta myös hieman epäilyä siitä, miten soraosuudet kestävät tehokkaiden autojen alla. Talvikauden menestyjät ovat gloriansa ansainneet, mutta nyt on kokonaan uudet kujeet, eikä vanha menestys takaa välttämättä vielä mitään. Net-sarjan tähti talvikaudella oli Toni Reunanen. Sarjan kestomenestyjä Toni Reunanen, nyt on kesäkausi käsillä. Kesäkauden ensimmäinen kilpailu hetken kuluttua edessä. Talvikaudelta Netsarjan voitto. Nyt olisi sitten syytä samaa linjaa jatkaa. Minkälaisin fiiliksin lähdet kesäkauteen? Ei kai siinä ole sama tahti yrittää pitää. Ja nyt on uusi rata, ei ole ikinä ajettu. Äsken ajettu se 3 kierrosta, niin se nyt tuo pieniä haasteita. Mutta se on kaikille suunnilleen sama. Järkeä pitää käyttää koko kesä, jos meinaa voittaa sen. Ei se ehkä joka kisaa tarvii voittaa. Sä kävit Saksassa vähän salaharjoittelemassa kesäkautta varten. Kerros vähän siitä reissusta. Joo, mä sain sen palkinnoksen Nürburgringin reissuun. Ja me käytiin siellä katsoa, että mitä rata-ajaminen. Ja oli kyllä hieno kokemus päästä semmoinen suorittamaan. Se oli 3 tunnin rykäisy, vähän yli 300 kilometriä. Niin tiesi ajaneensa. Ja käsittääkseni se reissu meni noin ajon puolesta ainakin ihan ok. Ajon puolesta meni kaikki ihan hyvin, että me voitettiin luokka 5 minuutilla ja oltiin yleiskilpailun 22. Siellä oli 180 jotain autoa. Paras ensikertalainen YMS, mutta sitten periaatteessa kun oltiin tultu maaliin ja sanotaan, että vartti ennen palkintojen jakoa, niin jostain syystä hävisi nimilistasta ja sitten ruvettiin selvittää sitä, että minkä takia ne olin ajanut väärää reittiä kuulemma Parkfermeen alueelle, mikä oli kyllä piirretty niihin papereihin, mutta
joskus käy näin. Niin, äsken oli ohjaajakokous täällä ja sähän kuuntelit nyt sitten siitä viisastuneena tarkalla korvalla. Johan mä yhden muikkarin jo tänään saanut, eikö tää ihan hyvä päivä taas? Uusia kilpailijoita kesäkausi on myös houkutellut. Timo Lehtonen on ollut näissä piireissä aiempinakin kausina, mutta tällä kaudella mies teki debyytin tässä osakilpailussa. Timo Lehtonen, sut nähdään tällä kaudella ensimmäistä kertaa cross-karttikapinoissa. Talvikausi jäi väliin. Aiempina vuosina olet ollut mukana. Mikäs ton talvikauden, oliko silloin liian kylmä vai mitä? No oli kyllä liian kylmäkin, mutta mä ajettiin kaksi edellistä kautta kaikki kisat ja viime kautena sitten etsikisat päälle, niin pikkasen piti ottaa huiliin ja kalusto on päivitetty. Vähän auto on päivitetty, kuljetuskalusto on päivitetty, käytetty aikaa siihen ja mä oon enemmän yhteislähtömiehiä, mä tykkään sitä, että ajetaan joukolla ja ei kelloa vastaa niin paljon, niin pistetään nyt kaikki tää kesäkautta ja katsotaan mitä käy. Niin, kesäkausi on ihan juuri käsillä, sä oot ensimmäisen lähdön ensimmäinen mies ja oot käynyt jo vähän Jurvan Botniaringin rataa pyörimässä, niin miltäs toi rata näyttää? Hieno se on, mutta aika vaativa tekninen. En ole ikinä täällä ajanut tänään ekaa päivää täällä, niin liukkaalta se tuntuu, mutta sama se on kaikille, että mennään mikä päästään. No mä oon aina kaikilta uusilta vähän kysässyt, että minkälainen on toi sijoitustavoite, niin miten se on sulla? Katsotaan miten se lähtee, kun tää on vähän testikisa, nyt eka kisa, koitetaan pitää auto ehjänä ja katsotaan miten se lähtee, että päästäänkö pisteelle tulemaan. Niin, toi on toi perus suomi-urheilija, mutta jotain pitää aina sanoa. Joku sijoitus pitää sanoa, niin mikä se on? 8. Selvä, kiitos. Kiitos. Päräytetään alkuerät käyntiin ja miniluokasta aloitetaan. Mineihinkin oli saatu uutta verta, kun Lauri Halosen haastajaksi ilmoittautui nuori neiti Peppi Keskikorsu. Minien alkuerät meni hieman yllättäen heti haastajan nimiin. Peppi Keskikorsu aloitti Halosen haastamisen räväkästi, eikä antanut tuumaakaan periksi Haloselle. Hieman asiaa tosin siivitti Halosen pienet tekniikkamurheet, mutta erän voittaa se, kuka on ruutulipulla ensimmäisenä. Minien alkuerien jälkeen Peppi Keskikorsu oli ihan tyytyväinen. Peppi Keskikorsu, sä oot tuossa miniluokassa kärkipaikalla ja ajanut kovaa kilpaa tuon Halosen Laurin kanssa ja tää on sun ihan elämän ensimmäinen kilpailu, niin jännittikö tuossa ennen ensimmäistä alkuerää? Joo. Jännittikö niinku vähän vai paljon? Vähän. No, mites noi alkuerät sun mielestä meni? Ihan hyvin. No nyt on sit finaalit jäljellä ja sä sanoit, että sä et voi pronssia saada, sä voit saada kultaa tai hopeeta, niin kumpaas lähdetään tavoittelemaan? Kultaa. No millä sä meinaat sen kullan napata? No, kovalla ajolla. Okei. Iskä ajoi eilen aika kovaa rallisprintissä, niin jos sä ajat samanlailla, niin eikö se tuu sillä? Joo. Kiitti. Hieman isommat 8-5 ja täälläkin uusia nimiä kesäkaudelle. Aleksi Kiikala sekä Jarno Leskinen olivat tulleet kurkkaamaan, millaista vauhtia kesäkelillä tässä luokassa mennään. Ensimmäisen alkuerän ja nimiinsä luokan talvikauden kunkku Ilari Sääskilahti. Toisen alkuerän nimi oli Jarno Leskinen ja kolmannessa alkuerässä homma kääntyi todella tiukasti Jarno Leskiselle, joka otti nimiinsä A-finaalin paalupaikan. Leskisen Jarno ja 85-luokan kärkipaikka alkuerien jälkeen. Onko ollut tiukka päivä? Lisälenkit on mennyt niin eri aikoihin, että ei ole päässyt oikein peräkkäin ajaa. Joo. Teillä on ollut vähän kovaa kamppailua siellä. Nyt on finaalit edessä, niin milläs opilla sä noi finaalit voitat? Simulaattori on vetänyt. Isi tekee simulaattoreita. Niin, oot harjoitellut jo vähän etukäteen ja sit vielä kun pitää livenä ajaa, niin kun simulaattorissa on mennyt hyvin, niin menee toi livekin, eikö niin? Joo, ei tätä rataa ole päässyt vetämään, mutta kokemusta. Kukas siellä on pahin kilpakumppani tänään ollut? Se on se Ilari. Jimi olisi ehkä pärjännyt, jos sille ei olisi sammunut auto. Okei, no katsotaan. Tuleeko finaaleista voitto? Joo, kiitos. Kiitti.
125 luokassa hieman samanlainen tilanne, eli uutta nimeä lähtölaatalla. Jimi Kalliomäki, joka on Jami Kalliomäen pienempi painos, oli tullut haistelemaan tämän luokan kyytiä. Talvikauden komeetta Konsta Saarinen sai siis lisää vastusta. Tämä tuskin nopeaa Saarista haittaa, vaan talvikauden murskavauhdin odoteltiin jatkuvan täälläkin. Alkuerissä taisteltiin tasaväkisesti kolmen kuljettajan voimin. Aatu Matikainen, Konsta Saarinen ja Jimi Kalliomäki olivat alkuerissä nopeita. A-finaaliin tasapisteen meni Konsta Saarinen ja Jimi Kalliomäki. Molemmilla alkueristä kaksi voittoa ja yksi kakkossia. Aatu Matikaisen saldo alkueristä oli kaksi voittoa ja yksi kolmossia. Konsta Saarinen, 125 luokka ja alkuerien jälkeen Jurvassa kärkipaikka. Sama homma jatkuu kuin talvella, saat aina vaan kärjessä. No niin. Kalliomäen Jimin kanssa on ollut tänään vähän kovempaa kamppailua. Mites, onko se tuonut lisää potkua tuohon hommaan vai? No en mä nyt tiedä. Onko ollut mitään ihmeellistä ongelmaa? Ei oikeastaan. Jos jotenkin parilla sanalla enemmän vastaisit näihin kysymyksiin, niin olisi tosi mukava, mutta koitetaan vielä jatkaa. No nyt on sitten finaalit edessä ja millä se tämän päivän voitto napataan? Kovalla ajolla kanssa. Niin, kuin kovalla? Tosi kovalla. Kiitti. Kiitos. Isojen cross-karttien puolella aloitetaan FCC-luokan alkuerillä. Hieman kuskipulaa kärsineen luokan alkuerät vie nimiinsä yllättäen iloinen veijari Mika Alaville. No tarvitsee sanoa, kun mennään finaaliin 5 kierrosta, niin kolmessa kierroksessa rupeaa tämmöinen hyväkuntoinen näin ja vähän läähättäen, että kuinka mä jaksan sen 5 kierrosta, mutta yritetään nyt. Kyllä mä lähden samalla mietteellä, että mä lähden imeen sitä oppia sitä Aleksanterista, että jos Aleksanteri on takana, niin hyvä niin, mutta katsotaan. Extreme SM-luokan alkuerissä oli kelin lisäksi kylmää vauhti. Alkuerissä nähtiin heti monenlaista tilannetta ja taistelua. Lisälenkille meno tuotti tilanteita yllin kyllin ja heti oli selvää, että tässä saattaa olla yksi kilpailu ratkaisupaikoista. Talvikauden kaksi terrieriä, Toni Reunanen ja Alexander Sengelia, ajoivat molemmat voitot kaikista ajamistaan alkueristä, joten A-finaalit olivat näille herroille saletti. Tasapisteen A-finaaliin ajoivat myös Joni Leskinen sekä Frasse Ala. Alkuerien yllätyksinä voidaan ehkä pitää Reima Tuuvan ja Timo Lehtosen hyvää vauhtia. Molemmat alkuerien jälkeen suoraan A-finaaliin. Minien A-finaali käyntiin ja totista kilvana jo heti alusta. Vaikka varikolla nämä ihmisalut viettävät sulassa sovussa aikaa keskenään, niin radalla kilpaillaan ihan tosissaan. Pikkuluokan finaalissa kaikki voittaa ja luokan tarkoitus on lajin, ajamisen ja kaiken muun harjoittelu. Pääasia, että päästään ajamaan ja maistamaan kilpailufiilistä. Näin pienistä kuskeista tulee myöhemmin kovia kisakuskeja. Luokan palkintojen jakokin oli yhtä hymyä. No niin, Lauri Halonen ja Peppi Keskikorsu, te ajoitte niinku yhteisvoittoa tänään miniluokassa. Miltäs nyt tuntuu? Ihan hyvältä. No mites Lauri? Ihan hyvältä. Oliko teillä kova kisa? Joo. Joo. Mutta yhtä hyvä tulos, niin mites sit seuraavassa kisassa? No, ehkä pitäisi yrittää, että jompikumpi voittaa. No kumpi se silloin olisi? Ei sitä vielä tiedä. No mitäs Lauri on mieltä? Haluan voittaa. Hieno homma. Niin varmaan molemmat. Onneksi olkoon. Kiitos. Kasivitosten A-finaalissa ajetaan jo enemmän tosissaan ja kaikki lähtölaatalla olevat kuskit haluavat voittaa. Lähtövaatteen alla olivat siis Leskinen, Sääskilahti, Kiikala, Vähälumukka sekä Ojala. Parhaiten kytkimen nosti Ilari Sääskilahti, mutta Jarno Leskinen ottaa kuitenkin kärkipaikan ensimmäisen mukaan jälkeen. Jo näissä pienemmissä luokissakin pitää tuo lisälenkki kiertää, joten nuorten pitää kilpailujännityksestä huolimatta muistaa kerran viiden. Jo näissä pienemmissä luokissakin pitää tuo lisälenkki kiertää, joten nuorten pitää kilpailujännityksestä huolimatta muistaa kerran viiden kierroksen aikana,
lisälenkillä käydä. Kärkipaikalla ollut Jarno Leskinen muistaa lisälenkille mennä ja hetkeksi johtoon nousee Ilari Sääskilahti. Sääskilahden mennessä omalle lisälenkkikierrokselleen ottaa Leskinen kärkipaikan itselleen takaisin ja ajaa maaliin voittajana. Kakkoseksi Sääskilahti ja kolmantena A-finaalin maaliin ajaa Aleksi Kiikala. Jarno Leskinen, 85-kuutioisten voitto Jurvassa, onks hieno fiilis? Joo. Tuliks voitto helpolla? En. Ai, mikäs siinä oli vaikeeta? Jouta taistelemaan. Kuka oli pahin vastus? Ilari. No mites seuraava kisa? Toi samalla taktiikalla. Kiitti ja onnea. Kiitos. ...125-kuutioisten A-finaalin vuoro. Siellä lähtöruudukossa nimet Jimi Kalliomäki, Konsta Saarinen, Valtteri Koski, Aatu Matikainen, Leevi Lassila, Roni Kulju, Atte Kari ja Niko Pasula. Parhaiten laatalta liikahtaa Jimi Kalliomäki. Kakkos- ja kolmossijasta käydään todella tiukkaa taistelua herrojen Konsta Saarinen ja Valtteri Koski välillä. Saarinen menee kakkospaikalle ja Koski kolmanneksi Aatu Matikaisen pitäessä neljättä sijaa. Isompaa draamaa ei nuoret herrat tällä kertaa järjestä, jotakuinkin sovussa ajellaan A-finaalin kaikki viisi kierrosta. Jimi Kalliomäki kiertää lisälenkin kolmannella kierroksella, eikä se aiheuta sijoituksen huonontumista, sen verran kaulaa hän on saanut Konsta Saarisen tehtyä. Tässä samassa järjestyksessä tullaan myös ruutulipulla. Voittajaksi Jimi Kalliomäki, toinen Konsta Saarinen ja kolmas Valtteri Koski. 125-1 Jimi Kalliomäki. Oliks voitto yllätys vai odotettu? Odotettu se oli. Oli odotettu voitto? Joo. Ja hyvältä tuntuu, niinkö? Joo. Naurattaa ainakin kuin risa nakki. Joo. FCC-luokan A-finaalissa harmillisesti vain kaksi autoa, mutta kilpailua se ei vähennä yhtään. Sisäpuolelta ottaa Mika Alavillillä loistavan startin ja jättää Alex Schengelia kakkoseksi. Schengelia osoittaa pelimiehen elkeet ja menee heti lisälenkille. Nyt olisi Villillä hetki sipaista superkierros ja ajaa eroa Schengeliaan. Mutta ihan ei Alavillillä vauhti tähän vielä riitä. Schengelia ajaa Alavillillä kiinni ja kun Alavillillä huomaa Alexin peileissään, hän päättää mennä lisälenkille. Alavillillä jarruttaa lisälenkille mennessään hieman pitkäksi, ja on todella lähellä, että herrat eivät kolaroi keskenään. Onneksi osumilta vältytään. Loppufinaali ajellaan sulassa sovussa ja maalissa Schengelia on voittaja. Sitten saman tien Extreme SM:n ja B-finaalin pariin. Viivalla seuraavat Henki, Veli-Matti Koskinen, Pasi Hanhivuoma, Jari Rajala, Harri Laaksonen, Joni Puolitaival ja Marika Lehtimäki. Näin ollaan saman tien liikkeellä. Kuka ottaa kärkipaikan sinne ensimmäiseen vasempaan? No kukapa muukaan kuin Pasi Hanhivuoma. Hanhivuoma kärkipaikalla. Sitten Jari Rajala tulee sieltä sisälinjaa. Hienosti keltaisella autolla, mutta jää kolmanneksi ja näin nähdään, kun Rajala menee saman tien sitten kiertämään omaa lisälenkkiä. Ja siellä taustalla tehdään vähän pieniä spinnejä. Reima Tuuva spinnaa, joka tässä myöskin oman lisälenkkinsä alta pois ajaa saman tien. Kärkipaikalla siis numero 988, Pasi Hanhivuoma. B-finaalia mennään ja tästä B-finaalista A-finaaliin nousee kaksi kuljettajaa, eli B-finaalin voittaja ja B-finaalin kakkonen menevät sitten A-finaaliin taistelemaan siitä koko totaalin voitosta. Ketkä ne tästä B-finaalista ovat, ihan vielä emme sitä tiedä. Se selviää viiden kierroksen kuluessa. Viisi kierrosta B-finaalia mennään ja sen jälkeen ollaan selvillä niistä nousijoista, ketkä A-finaaliin nousevat. Nyt on kärjessä tapahtunut muutoksia. Sinne on noussut Joni Puolitaival. Jari Rajala on kakkospaikalla. Pasi Hanhivuoma on ajanut lisälenkkinsä alta pois ja pudonnut tässä vaiheessa kolmanneksi. Mitä tekee Puolitaival? Puolitaival tulee myöskin omalle lisälenkille ja Jari Rajala ottaa kärkipaikan haltuunsa ja Rajalan auton oikea takalokasuoja vilkuttaa iloisesti siellä sen merkiksi, että kärjessä ollaan ja näin tullaan maaliin.
B-finaalin voittoon Jari Rajala, kakkoseksi Pasi Hanhihuoma ja kolmos paikalle Joni Puolitaival. Mutta, Jari Rajala, hän oikoo hivenen tuossa finaalin aikana kaksi kertaa ja musta lippu, ja näin ollen A-finaaliin hän ei sieltä nouse, vaan A-finaaliin tulee nousemaan Pasi Hanhihuoma ja Joni Puolitaival. Päivähuipennus Extreme SM-luokan A-finaali. Viivalla miehet Reunanen, Schengeli ja Leskinen, Alm, Kalliomäki, Tuuva, Lehtonen, Hanhihuoma ja Puolitaival. Ja sitten ollaan liikkeellä. Vasemmasta laidasta lähtee hyvin Toni Reunanen. Talvikauden champ lähtee sieltä ja ottaa kun ottaakin niin sanotun hole shotin, motocrossista tuttu termi, eli vie tuon lähdön nimiinsä ja menee kärkipaikalle. Tiukkaa on taistelu ja lisälenkille sieltä saman tien tulee Alexander Schengeli. Siinä Reima Tuuva myöskin ja Timo Lehtonen ajavat kaikki nämä kolme kuljettajaa lisälenkin alta pois ensimmäisen kierroksen aikana. Se on hyvä, silloin sitä ei unohda eikä se enää voi unohtua. Muilla se on sitten vielä kierrettävänä myöskin Toni Reunasella kärkimiehellä, joka tässä ykköspaikalla antaa crosskartilleen kyytiä oikein kunnolla. Joni Leskinen kakkospaikalla, Jami Kalliomäki kolmantena. Se on tilanne, kun ensimmäisiä kierroksia on menty. Katsotaan sitten, missä vaiheessa kärkimies Reunanen oman lisälenkkinsä alta pois ajaa. Tuleeko se tässä? Kierros on kolme. Ja näin kyllä, Toni Reunanen tulee jo kolmannella kierroksella. Aika yllättävää ajamaan oman lisälenkkinsä, eikä se Reunasen kärkipaikkaa uhkaa millään tavalla. Leskinen edelleen kakkospaikalla ja tässä kuvissa oleva Jami Kalliomäki kolmantena. Reunanen menee, voi sanoa, ylhäisessä yksinäisyydessään. Oikea etupyörä nousee komeasti tuolla vähän niin kuin moikkauksen merkiksi, että terve terve, täältä tullaan kohti ruutulippua ja päivän voittoa. Ihan vielä se ei selvä ole, sillä ajaa pitää nämä pari kierrosta vielä maaliin. Takana käydään kovia taisteluita muista sijoista. Tässä tapauksessa Reunanen voi sanoa, että ynnä muista sijoista, koska hän on kärkipaikalla Leskinen edelleen kakkosena, Jami Kalliomäki kolmantena, Gunnar Alm, Frasse Alm siellä nelospaikalla. Ja mikä siinä on kärkimiehen menoa seuratessa? Reunanen lennättää crosskarttia kyllä sellaisella varmuudella, että ei siihen juuri muilla ole mitään sanottavaa. Täällä Reima Tuuva omaa kilpailuaan sitten ajelee, siinä muutama muu kilpakumppani. Ja Reunanen vie crosskarttia kyllä sellaisella innolla ja varmuudella, että eipä ole muilla mitään sanottavaa. Jami Kalliomäki on noussut kakkospaikalle. Joni Leskinen tällä hetkellä kolmantena ja Frasse Alm kuvissa vihreävalkoisella autolla neljäntenä. Kun Reunanen lähtee viimeiselle viidennelle kierrokselle. Vieläkö siellä taempana sijoitukset muuttuu? Ajamalla ei ainakaan Reunasta kukaan uhkaa, se on varma. Sen verran on pitkä kaula jo muihin. Jami Kalliomäki kakkospaikalla ajaa oman lisälenkkinsä viimeisellä kierroksella alta pois, mutta sen verran on kaulaa sitten kolmosena olevaan Leskiseenkin, että Jami Kalliomäen kakkospaikka hienosti säilyy. Reunanen kärjessä, Kalliomäki kakkosena, Joni Leskinen kolmantena, mutta onko ja kuinka kauan? Nimittäin Frasse Alm on juurikin tuolla radan takaosalla ohittanut Joni Leskisen ja samaan aikaan, kun jo täällä Toni Reunanen tulee ruutulipulle päivän voittajana. Hetken kuluttua sieltä pitäisi tulla Jami Kalliomäen päivän kakkosena ruutulipulle. Katsotaan kyllä näin, Jami Kalliomäki päivän toinen. Ja sitten Gunnar Alm nousee hienosti kolmanneksi. Siinä on Pasi Hanhihuoma noussut neljänneksi. Joni Leskinen on tippunut jo viidenneksi. Hänellä auton kanssa teknisiä ongelmia ja näin. Timo Lehtonen vielä sieltä ihan kalkkiviivolla yrittää ohittaa, mutta ei ihan riitä Lehtosen kyyti enää Leskistä ohittaa. Mutta kaiken kaikkiaan hieno A-finaali ja A-finaalin voitto on siis Toni Reunanen toiseksi. Ajaa Jami Kalliomäki ja päivän kolmas on Gunnar Alm. Toni Reunanen, tuliko voitto helpolla?
tuli kohtuu helpolta tänään. En mä tiedä mitä muut pojat touhus tuossa finaalissa, mutta ei paljon porukkaa näkynyt. Ehkä siellä sitten oli jotain häslinkiä, kun tuntui olevan vähän turha helppo tänään. Päivän kakkonen Jami Kalliomäki, ootko tyytyväinen? Joo, toi alkupäivä oli aika heikko mun osalta, mutta finaalissa tuli hyvä lähtö ja pari eka mutka meni hienosti, niin pääsit kakkoseksi. Niin siinä oli alkupäivästä oli vähän kaiken näköistä, oli vähän alipainoa ja ylipainoa ja sitä ja tätä ja tota. Joo, se ei ole ei jäänyt jälkipolville kerrottavaa sitten. No mutta kuitenkin kakkonen, niin ei voi olla kuin tyytyväinen. Joo, ei sitä Toni vielä ainakaan kannata lähteä haastaa. Kyllä se niin omiin vauhtiin menee vielä. Päivän kolmanneksi Gunnar Frasse Alma. Tänään oli vähän niin kuin maitti päällä, voisiko sanoa näin. Sulla oli hienoja alkuerasuorituksia ja muuta ja finaalissakin kolmanneksi, niin ei huono. No okei, alku lähti ihan hyvin, mutta kyllä finaalissa niin ei oikein vauhti riittänyt. Että siellä oli vähän keskeytyksiä, niin siitä tuli tavallaan se kolmas sija. Että ei ihan, kyllä pitäisi ajaa kovempaa ja aika paljonkin. Että jos näiden ukkojen perässä mä haluan pysyä vaan, että vauhti aika kova. Niin, seuraavaksi mennään Vilppulaa. Mitäs siellä, jatkuuko sama laulu? Mä tykkään jo henkilökohtaisesti Vilppulasta ja rata on hyvä, tosi tekninen, pitää ajaa koko ajan. Ja mä odotan oikeasti aika paljon kuljettajilta, että siellä on aika paljon tilanteita ja tapahtumia, että tulee olemaan aika jännittävää. Näin ollaan Jurvassa kurvattu ja seuraavaksi crosskartit siirtyvät Vilppulaan. Parin viikon päästä ollaan siellä. Tämä oli hieno keväinen, tosin kylmä sellainen päivä. Katsotaan, millainen keli on Vilppulassa. Moi moi!